Ottaa kyllä nyt vittu täällä aina ikuistaa sit. Tätä voisi aina katsoa, kun luulee, että on itsellään krapula. Niin. Semmonen hima, semmonen kuva, semmonen mietiskelevä nurkka. Pitäisköhän mulla lähteä iskeä joku beille? Pillaa. Aivan, Lilon pitää hävittää Pommerjärvellä. Tuleeko mä lähetän tuon videokartilla? Pitääkö mä katsoa toista? Sielläkin on ulon pitäisi väriseen. Pieni krapula. Jos mutta nyt talot löytyy tällaista. Mä tästä kaljan syö hillitsee. Mä en pysty yhtään kontrolloimaan tätä. Mitä maahankin hyllytä. Posken ja maahan. Lopetakaa. Hengi kuvaa. Paikallinen nähtävyys. No. Ei me mitään kaupunkikieltä tarvitse. Mä voin Pöriä vaan. Vittu vaan kyyneli, jos saa sen nauranut. Oi vittu. Tuossa on hyvä, jos voitte unohtaa oman rappulan. Varmaan on vitun pitkä 1000 kuvaa jäädä. Tää on edes krapulaa. Ei mulla krapula, se on vaan semmonen pöhnä.